vetepojat vete menee? Meneekö vetepojat? Joo, kato mua! Onko se syvää tosta keskeltä? Mä menin just siihen keskeltä. Ai jaa. Mä juoksin siitä. Kohta se pettää siitä, se jää teidän alta. Kyllä. Kevät tulee.
tuossa kantamaan, on se varmaan pari kilometriä. Mikä se täällä on? Teknisesti kilometrin verran, mutta... Täällä on tää lentokenttä kyllä, että... Joo, siis tää on niinku 5 kilsaa lentokentältä, niin on niinku täydellinen kielto. Eli tässä on suunnilleen 5,2 kilsaa lentokentällä. Okay. Tässä on 50 metriä on korkeusraja tässä kohtaa. Joo, sitten mä muistan. Sitten tuolla on niinku kauempana lentokentän vaikutusalueesta, niin sitten on 150 metriä. Joo. Täällä on niinku oikeastaan pääkaupunkiseudulla niin on aika paljon nyt tätä rajoitetta päällä. Niin jo. Käytännössä niinku 5 kilometriä kiitotiestä on joo. Aina se mikä on täysin. Mutta kyllä 50 metriä riittää aika hyvin jo. Riittää, tuossa oli äsken 32 metriä oli korkein. Että... Joo, kyllä. Ai se oli 30, joo. Joo, en mä ylemmäksi tota, onko siinä se rajoite, että jos se menee 50, niin se rajoittaa sitten? Ei tässä, ei automaattisesti tässä, mutta itse pitää huoli. Tämä ainakin noissa, kun olin itse purjelentämässä viime kesänä, niin siinä oli 500 metrissä, niin menee puhelin kiinni. Okei. Okay. Joo, niin tosimmosia. Joo, että se tosiaan, että se on rajattu tuo teleliikenne täällä sen verran aina. Joo. Kyllä.